Moi! Me pelataan tänään Hide and Seekia. Ja no niin, mennään sinne. Eli tää on siis tän MLG-craftin eka tai mine-video. Mä nyt pelailen yksin tällä. Mä tuun. Toivottavasti näette hyvin. Mä kuitenkin katsottais sitten ennen kuin me laitan tän. Eli me ollaan suunniteltu sitä, että me vaihdetais se The Dark Gamers. Koska no kaikki tekee MLG Craftin, joten mä en tiedä nyt, tiedättekö te, että kuka tässä edes pelaa, niin mä oon toi MC-versio ja nyt kun maailman surkein parkour. Oh no, pick your block. Kirjahyllys. Oh no. Toi ei saa voittaa jo. Ei. Mä oon noob. Hei, pääseekö tonne? Mä menen. Mä oon seikkeri. Ok, tästä tulee. Tästä tulee paska. Seker. No niin, tuo oli aika helppo tuosta ja tuo. No niin, tämä menee aika hyvin. Joo. Tuo voi. Joo, se oli. Tää on hyvä. Mitä vitsi? Tää voiko meitä? Onks mulla yhtään ääntä? Ai jaa. Hei. Se oli joku vähän ääniä pienimmälle. No jes, noob. Ei täällä oo ketään. Ihan tylsää. Täältä mä hakkasin. Häkkäröin. Täällä vois olla joku mies. Bailando, passalla roiste jova. Toi pelkästään kyllä taika joo. Et voi juosta näin bileitä pakoon. Mä en löydä ketään. Ollaanko me näin tyhmiä? Joo. Tämä menee aika huonosti. Mutta kyllä mä oon löytänyt ehkä niinku kaikki noista. Mistä ootte? It's me, Mario, Titi. Yeah. It's me,
Mario oikeesti titidi. Miks toi secret on? Eikö se tajuu, et se ei ole vitsi blokki? Haloo. Se on tapettu. Eikö noin tiedä? Pitäis tietää, että missä on mitä se on. Kyllä niinku jos ne laittaa Pick Your Block, niin kyllä niitä pitäisi tietää, mitä tässä niinku keittäis voi olla. Hei. Tai siis ne voi olla jotain muita tyyppejä, joita minulla ei ole. Koska en mä tiedä. No, hidireitä on enää 2. Löytäisinpä joku toisen. En mä spänni. Ok, tää spämmii. Kiva. With 6 kills. Aika upii. Siinä ei voi kukaan mennä ees. No niin, tää voisi olla tässä ja se olisi moikka moi.